Moikka! Mä oon Mari ja olen ratkaisukeskeinen valmentaja. Ja tänään haluaisin puhua sun kanssa tunnepuolen asioista. Ne on ollut viime aikoina itsellä aika paljon elämässä läsnä, ne tunteet ja siihen liittyvät ajatukset. Aika useinhan ihmiset puhuu positiivisista ja negatiivisista tunteista. Mä en itse haluaisi jaotella niitä tämmöiseen kategoriaan. Ennemmin mä haluaisin kutsua niitä helpoiksi ja vaikeiksi tunteiksi. Ja helppoja tunteita on tietysti ne, jotka antaa sulle hyvää oloa. Ja vaikeita tunteita on ne, joiden kanssa on vaikeeta. Ja ihmiselämään kuuluu kuitenkin joka tapauksessa sekä ne helpot että vaikeat tunteet. Koska ilman toista sä et osaisi erottaa myöskään sitä toista. Eli jos sä et tietäisi, miltä suru tuntuu, niin sä et myöskään tietäisi, miltä ilo tuntuu. Ja kun sä oot joutunut kokemaan niitä vaikeita tunteita, niin sen myötä sä osaat myös sitten iloita niistä helpoista tunteista. Ja ihmiselämään kuuluu myös se, että niiden tunteiden kuuluu tuntua. Ei ole pyrkimys tulla semmoiseksi kivikasvoiseksi, kovasydämiseksi ihmiseksi, jolle mikään ei tunnu miltään, niin se ei todellakaan ole se tavoite. Vaikka varmasti niiden vaikeiden tunteiden keskellä joskus siltä voisi tuntua, että elämä olisi helpompaa, jos niitä vaikeita tunteita ei joutuisi kokemaan. Ja tunteisiin liittyy tietysti sitten tunnetaidot sekä itsesäätelykyky. Ja ne on usein sellaisia, mitä ainakaan mun ikäiset ja vanhemmat ihmiset hyvin usein ei ole kotoa oppineet. Eli väistämättä se tarkoittaa sitä sitten, että aikuisiällä joutuu niitä itselleen opettamaan ja opettelemaan. Ja suosittelen, että jokainen pyrkisi siihen, että oppisi paremmaksi itsesäätelykeinojen kanssa sekä niiden tunnetaitojen kanssa, koska se myös helpottaa omaa elämää ja tekee siitä elämästä paljon tasapainoisempaa. Olen myös ihan itse huomannut tämän omassa elämässäni. Ja kun sä teet sitä työtä itsesi kanssa, niiden itsesäätelytaitojen ja tunnetaitojen kanssa, niin sä huomaat, että paljon vähemmän ulkopuolisella asialla tai toisilla ihmisillä on valtaa sinuun. Eli se, mitä joku tekee, sanoo tai mitä tahansa, vähemmän tavallaan kuitenkin sitten hetkauttaa sua, eikä sun vaikka hyvä päivä muutu huonoksi päiväksi sen takia, mitä joku muu on tehnyt. Koska sulla on tavallaan se valta ja voima niihin sun omiin metodeihin itsesäätelyssä ja tunnetaidoissa. Ja mä selitän tästä kyllä vielä tällä videolla enemmän, mitä mä tarkoitan. Mulla oli ihan hiljattain tässä aika vaikea päivä. Ja niitä hetkiä tulee, kun joku pääsee ihon alle ja saa sut järkkymään pois siitä sun omasta keskipisteestä. Ja nykyään mä en enää niissä hetkissä mieti sitä, että olipas niin kuin ikävää käytöstä. Toki pistän merkille sen, että no aika kummallista käytöstä, mutta käännyn katsomaan tavallaan sisäänpäin ja mietin, että miksi tämä nyt pääsi tökkäämään johonkin minulla arkaan paikkaan niin, että reagoin tähän näin voimakkaasti. Ja kuinka voisin jatkossa tästäkin oppia sillä tavalla, että en enää sitten jatkossa antaisi jonkun pilata mun päivää, vaan pystyisin paremmin olemaan siellä omassa keskipisteessä ja tasapainossa. Ja meillä ihmisillä on tapana tulkita tosi paljon muiden sanomisia ja tekemisiä. Ja sitten ne meidän omat ajatukset oikeastaan aiheuttaa sen sisäisen reaktion ja tunnemyrskyn, mitä meissä tapahtuu. Se ei loppujen lopuksi oikeasti ole välttämättä juurikaan mitään tekemistä sen todellisuuden kanssa. Eli ei se toinen henkilö välttämättä ole esimerkiksi halunnut kyseenalaistaa sun sanomisia tai tekemisiä, mutta sä oot tulkinnut sen sillä tavalla. Ja sen takia se vaikea tunne herää.
ja tulee semmoinen puolustautumisen mekanismi itsessä aktiiviseksi. Aikaisemmalla videolla mä puhuin niistä tunnelukoista, ja ne on esimerkiksi yksi sellainen asia, minkä kautta ihminen hahmottaa omaa maailmaa ja ulkoista ympäristöä itsensä kanssa. Ja kun sä peilaat sitä nykyisyyttä tommoseen menneisyyden kokemukseen nähden ja tulkitset sitä tapahtunutta sen suhteen, mitä sulle on menneisyydessä tapahtunut, ja tämä voi siis hyvin olla todellakin tiedostamatonta, niin siinä tämä käy sitten niin, että sussa aktivoituu semmoisia mekanismeja, sisäisiä mekanismeja, jotka ohjaa sitten sitä sun käytöstä. Ja näin käy, jos se on tiedostamatonta. Mutta heti kun sä pystyt saamaan sen tiedostettuun tilaan, sen, että näin on, niin sä pystyt ruveta työstämään sitä. Ja silloin sä pystyt ruveta säätelemään niitä sun tunnetiloja, kun sä tiedostat, että okei, mussa heräsi nyt tällainen tunnetila sen takia, että mulla voi olla vaikka näitä tunnelukkoja, jotka ohjaa mun elämää tässä ja nyt. Ne on vähän kuin semmoisia kahleita, jolloin sä et ihan vapaasti pysty päättämään, miten sä käyttäydyt kussakin tilanteessa. Mutta kun sä saat sen tiedostetuksi, niin sitten sä pystyt ruveta havainnoimaan niitä, että okei, nyt toi toinen ihminen tuolla kommunikaatiotyylillään esimerkiksi aktivoi minussa jotakin kipeää ja sen takia minussa herää näitä tunteita. Ja sen myötä sä voit tutkia sitä, että mikä se on se kipeä kohta, joka sinussa aktivoitui ja mitä sä voisit itse tehdä sille kipeälle kohdalle, jotta tommonen ulkopuolinen sattuma ei sitten enää pystyisi aktivoimaan sitä sun kipeää kohtaa. Eli käytännössä se on kuitenkin sitä sisäistä eheytymistä niin sanotusti, mitä jokaisen pitäisi sitten tehdä. Ja ne itsesäätelytaidot tarkoittaa just sitä, ja tunnetaidot, että tiedostaa, mistä omat tunteet kumpuaa ja kuinka niihin haluaa reagoida. Silloin siihen tulee semmoinen lyhyt hetki, pysähtymisen hetki, jossa sä voit tiedostaa sen, että okei, nyt tää tunne nousi. Ja sitten sä tietoisesti tiedostat, että mun ei tarvitse nyt antautua tämän tunteen vietäväksi, vaan mä voin valita, että miten mä tähän tunteeseen suhtaudun ja kuinka mä haluan siihen reagoida. Ja se on sitä itsesäätelytaitoa ja myös niitä tunnetaitoja, että pystyy antamaan itselleen sen lyhyen pysähtymisen hetken, jolloin sä et enää vaan pelkästään reagoi niihin tunteisiin, vaan sä voit valita, että miten sä haluat niihin suhtautua ja miten sä haluat niiden kanssa edetä. Ja niitä vaikeita tunteitahan siis voi herätä ihan työympäristössä. Ja siellä se on ehkä helpommin havainnoitavissa se, että joku ei nyt välttämättä oikeasti tarkoita sulle sitä pahaa, minkä sä koet, että se tarkoittaa. Ja toki on siis oikeasti sitten semmoisia ihmisiä, jotka voi olla enemmän pahantahtoisiakin, mutta suurimmaksi osaksi työelämässä kysehän ei ole siitä, että joku haluaa tietoisesti hyökätä sua kohtaan, vaikka se hyökkäykseltä voi tuntua. Ja se on ehkä helpompi ruveta havainnoimaan niitä vaikeita tunteita siellä työelämässä. Mutta tämä sama pätee kotielämässä täysin. Ja siellä se voi olla tietysti sitten hankalampaa, koska ne ihmissuhteet on niin paljon syvempiä. Ja niitä vaikeita tunteita herää esimerkiksi kanssakäymisessä puolison kanssa, mutta myös lasten kanssa. Ja lasten kanssa erityisesti, niin siinä tavallaan meidän ikäpolvella ja vanhemmilla, niin siinä tehdään semmoista kahdenlaista tunnekasvatustyötä. Samaan aikaan, kun ne lapset herättää itsessä niitä vaikeita tunnekokemuksia ja täytyy opetella itse niitä parempia tunnetaitoja, niin siinä samalla sitten opettaa lapselle niitä parempia tunnetaitoja, joita ei ehkä sieltä kotiympäristöstä ole itse saanut. Niin se on aika kovaa työtä. Mä haluan sanoa sen ääneen, että se on kovaa ja rankkaa työtä ja paljon pyydettyä. Ja sitten samalla lailla niissä puolison kanssa käydyissä vuorovaikutus- ja kommunikaatiotilanteissa,
niin nekin herättää niitä vaikeita tunteita. Ja tärkeintä olisi, että olisi sellainen kumppani tietysti sitten, kenen kanssa voi käydä niitä keskusteluja ja rakentaa parempia itsesäätely- ja tunnetaitoja molemmille. Mutta totta kai me ihmiset ollaan eri lailla valmiita kohtaamaan niitä vaikeita tunteita ja reflektoimaan niitä ja kasvamaan niiden kanssa paremmaksi. Mutta jos susta tuntuu, että vaikeat tunteet ja tunnetaidot ja itsesäätelytaidot ei ole tällä hetkellä ihan sellaisella mallilla, kuin toivoisit omassa elämässä, että ne olisi, niin haluan tässäkin kohtaa muistuttaa, että tunnetaidot on sellaisia ja vuorovaikutustaidot, joita voi oikeasti työstää ratkaisukeskeisen valmentajan kanssa. Ja olen tehnyt tosi paljon töitä omassa elämässäni näiden aihepiirien kanssa, niin koen, että olen aika hyvä rinnallakulkija tässäkin aihealueessa, joten jos haluat tukea ja apua vuorovaikutus- ja tunnetaitoihin, niin ota rohkeasti yhteyttä. Olen täällä sua varten ja haluan auttaa.